Try to roll to the side, Timo. Yeah, good. Tee hip thrusti sillä. Nosta sun lantio ylös. Yeah, good. To the side, to the diagonal. Yeah, keep it going. Yeah, good. Yes, exactly. Keep him far away. Tervetuloa taas uuden testopäiväkirjan pariin. Totta noin. Viime videon kuvaamisesta on varmaan viikko. Paljon asioita on tapahtunut. Mä en ole itse asiassa tällä kuvaushetkellä, mä en ole vielä yhtäkään Test the Diaries Season 3 jaksoa julkaissut. Ne on kaikki vielä julkaisematta. Miksi mä sanon tämän? Tässä on tapahtunut niin paljon. Mä aloitin kuvaa tätä videoprojektia, ajatuksena mä aloin kuvaamaan päiväkirjamaisesti. Mä haluan dokumentoida mun elämää, mun treenejä, mitä tapahtuu ja näyttää sitä. Et melkein kuvaisin joka päivä. Ja mä aion tehdä sen. Mutta mä en olisi voinut aloittaa huonompaan hetkeen. Ja se mikä tässä on kaunista ja miksi tää on niin aito, miksi tää on tuleva sarja niin hyvä. Tää on päiväkirja, Test the Diaries. Ja mä oikeasti haluan dokumentoida tietysti. Mä voin valita sen, mitä mä julkaisen. Tää ei ole live-striimi, mä kuvaan, mä en tykkää tossa kohdassa. Mä en halua, että ihmiset tietää tota asiaa. Ei tota kohtaa tunne. Tietysti sitäkin leikataan pois. Mut mä haluan pitää sen aituna. Ja mä haluan kertoa teille, mitä mun elämässä tapahtuu. Ja mun elämässä tapahtunut tällä hetkellä todella paljon huonoja asioita. Muun muassa mä olen ollut tässä erittäin pahan aviokriisin aikana. Tässä tällä hetkellä. En edes ole kotiseudullani. Olen lähtenyt reppureissaamaan pois kotota, koska kotiolosuhteet ovat olleet niin huonot, että emme ole voineet olla vaimoni kanssa samassa asunnossa, koska ei ollut hirveän rauhallista, joka varmasti kuuluu jokaisen parisuhteeseen. Erittäin vakava suhde, kriisi, mihin ei kuitenkaan kuulu mitään ulkoisia kolmansia henkilöitä tai mitään vakavaa oikeaa ongelmaa, että jotain olisi satutettu fyysisesti tai olisi petetty tai kavallettu tai mitä ikinä tämän kaltaista. Meidän ongelma on vain lumipalloefektimaisesti kasvanut pienistä arkisista asioista ja ajatuksista, mihin suuntaan tätä elämää haluamme viedä ja näin. Ja miksi tämä on ollut niin sekavaa ja miksi mä sanoin tuonne, että mä en ole vieläkään julkaissut yhtäkään jaksoa. Mä voisin poistaa ja tehdä kaikki uudestaan ja aloittaa alusta. Mutta ei. Se ei olisi niin aitoa. Kattokaa kuinka hieno tuolla on. Lintu, tauko, pikkulintu. Ja palataan takaisin. Ja niin tässä on niin paljon valmentajadraamaa. Joka päivä mä puhunut mun treenaamisesta eri asioita. Nyt mä teen tätä ohjelmaa, nyt mä teen tätä. Ei vaan niin kuin mikään ne lähten toimimaan. Hormonikuurit oli pitkin vittua suunniteltu, ei vaan toiminut. Sitten parisuhde, suuret parisuhdeongelmat, niin mun kisadietti sai päätöksen, että nyt ei vaan pysty fokusoitumaan psyykkisesti haastavaan projektiin, mikä on kehonrakennuskilpailudietti, kun kaikki fyysinen tai kaikki psyykkinen energia menee parisuhteen korjaamiseen. Niin ei ollut oikea hetki. Katsotaan, vähän mietinyt, että mitäs mä nyt teen, että katsonko mä jotkut toiset kilpailut joskus myöhemmin tässä vai mitä. Tällä hetkellä myöskin meille tuli nyt nämä suomalaiset kommunilaiset asumaan meille, eikä meillä on suomalaisia vieraita, joita en itse asiassa ollut tavannut, en päässyt hakemaan niitä lentokentältä aviokriisin takia. Onneksi he ymmärsivät todella hyvin ja tänään tulen heidät tapaamaan. Tällaista sirkusta erittäin epämiellyttäviä asioita on tapahtunut mun elämässä, mutta kaikessa selviää. Ja miksi mä tämän dokumentoin, niin se ehkä joku ihminen siellä katsoo, että hei, eihän noi some-influencerien elämä tulekaan aina niinku mitä Instagramissa näkyy, että se on aina vaan vitun mageeta ja näin, ja mun elämä on paskaa, mulla on vittu muija kitisee tuolla himassa. Kyllä meilläkin ne muijat kitisee himassa. Ja varsinkin me miehet osataan olla kyllä sellaisia saatanan ääliöitä kanssa välillä, että huhhuh. Ollaan mukamassa niin maskuliinisia olentoja, mutta sitten ei kuitenkaan osata huomata sitä prinsessaa, joka tarvitsee sen prinsessamaisen kohtelun, sen vaimon ja sen feminiinisyyden siellä, johon itsekin olen syyllistynyt.
Ja olen itse oppinut paljon tästä riidasta, nähnyt huonoja puolia, osan nähdä toisen ihmisen perspektiiviä, jolloin on saatu varmasti jotain asioita ja kehitetty ihmisinä paljon. Ja se on se hyvä puoli riidossa. Me kehitytään, jossa sä opit niistä sun virheistä tai niistä parisuuden ongelmista, että te ootte avoimia ja puhutte. Tätä on parisuuden parhaimmillaan ja mä toivottavasti joku saa tästä kopin. Hei, kato mahtavaa, noillakin menee vituille. Well, fucking A, right? Mut sitä se on, kun parisuhde, se ei ole yksittäisuhde, jos ei halua nähdä toisen ihmisen huonoja puolia ja olla yhdessä niin hyvässä kuin pahassa. Niin silloin pitää olla yksin. Et jos haluaa ne parisuhteen hyvät puolet, silloin pitää hyväksyä ne huonot puolet myöskin, eikö niin? Mutta ei sitä sen enempää. Mä oon täällä tapaamassa Toni Hakalaa. Tässä itse asiassa hänen autossa. Nauhoitan tätä videoa. Täällä on varmaan 40 astetta tässä autossa. Eli nyt tässä on 5 minuuttia mennyt, mä kuolen. Ja nyt mä menen painimaan. Mä en tiedä, Toni on nyt järjestänyt mulle taas jotain tappelemista tuolla tatamilla. Niin mä menen nyt painimaan. Ja katsotaan mitä tapahtuu, katsotaan kuvaa siitä vähän klippiä, jos joku nauhoittaa ja meille ja sitten käydään syömässä ja illalla mennään sitten takaisin kotia selvittelemään asioita. Eipä mitään, let's go! Mestari! Takio! Takio! Bro! Eli tää on Tonin oma kamppailusali täällä Santa Catarinassa Carubabassa. Toni myös valmentaa jonkin verran onlineina, eli jos kamppailujutut kiinnostaa, Toni on aika kova. MMA:ta, brasijutsu, nyrkkeilyä, grapplingia, kaiken näköistä. Eli tämmösiä hommia Toni tekee täällä. Toni on ollut jonkin verran mun videoissa podcastissa vieraana. Niistä tutustutte Toniin, kuulette Toniin tarinoita. Mä taas kuulin eilen pitkän aikaa juteltiin tuossa Tonin kanssa illalla. Ja kyllä se on aina sellainen aika shokki, kun niitä Tonin juttuja kuuntelee, miten se on kokenut, nähnyt ja joutunut tekemään elämänsä aikana. Antaa aina hyvää perspektiiviä itselleen. Ja nyt tultiin vähän maaduttumaan tänne, menettää vähän egoa. Aina hyvä saada väliin turpaa, niin osaa käyttäytyä sitten paremmin itsekin. Kaikilla raajoilla koko aika. Kädet suorana koko aika. Pidät sitä koko aika kaukana. Yeah. Don't let him pass. There's no problem. Yes, good. Yeah. Try to make a grip from his wrist. Yeah. Use your hands, use your feet, use your shin. Yes, all the time. Yeah. Yeah, you should. You try to make him fall. Yeah. Yeah. Try to keep him far away. Yeah, exactly. Yeah, good. Go back to the middle. If you can stand up, Timo, it's a advantage for you, you know? Stand up? Yeah, if you can stand up, it's good, you know? Try to be able to stand up when you're able. Okay. Let's go. Down. Yeah, then you sit back again, you know? But it shows that you can do what you want, you know? Uh-huh. He cannot keep you down. Yeah. Even if I pass a product, yeah? Yeah. There's no problem. Yeah, exactly. Sit down. Really good. Try to roll to the side, Timo. Yeah, good.
Tee hip thrusti sillä. Nosta sun lantio ylös. Yeah, good. To the side, to the diagonal. Yeah, yeah, keep it going. Yeah, good. Yes, exactly. Keep it far away. Yeah. Viking grip. Yeah, good. Use all the limbs. Hip thrust and push him to the diagonal side. Yeah. Again. Put your hand to his hips. To the hips. Right on top of the thigh. 1 minute. Laita kädet sen vyötärölle siihen navan alle. Sinne shortsien reunalle siihen, niin kuin shortsien ja ihon väliin siihen. Tempo. Yeah, exactly. Sit down. Really good. Try to roll to the side, Timo. Yeah, good. Tee hip thrusti sillä. Nosta sun lantio ylös. Yeah, good. To the side, to the diagonal. Yeah. Keep it going. Yeah, good. Yes, exactly. Keep him far away. No, fuck it. Käytiin vähän painimassa. Nyt me ollaan tässä Tonin kanssa tupakilla. Jutellaan mukavia. On ollut hauska päivä. Seuraavaksi mä lähden sitten Uberilla kotiin. Tänään mä en aio vielä kuvata kotota kommunilaisia. En heti heidän saapuessaan halua laittaa kameraa naamalle, vaan vähän rauhallinen ensitapaaminen. Mutta seuraavassa jaksossa huomenna tuutte näkemään heidät, eli ensi jakso kannattaa tsekkaa. Toni, mä päätän jokaisen mun jakson iltasatuun, että katsojat pääsee nukkumaan. Mä haluan antaa tänään kunnian sulle kertoa ihmiselle iltasatu. Iltasatu voi olla ihan mitä tahansa, mitä sylkisuuhun tuo. Se voi olla opetus, se voi olla vitsi, se voi olla tarina. Se voi olla lyhyt, se voi olla pitkä.
Joo. Tällainen oli tulee semmoinen mieleen, mikä sopii aika moneen tilanteeseen. Et oli oli kuningas, jolla oli jo kaikki. Sillä oli ihan kaikki, mitä voi kuvitella, että kuninkaalla voi olla. Ei puuttunut enää mitään. Ja sitten sillä oli, se pyysi sen kuningaskunnan kovimmat tietäjät sinne. Ja sanoi, että se haluaa jotain semmoista, mikä ylittää sen, mitä sillä on. Ja ne tietäjät sitten toisille vaikka mitä peliä, mitä systeemiä, mitä hommaa. Sanoi, että ei, toi on kaikki nähty. Sitten tuli yksi, joka antoi sille semmoisen sormuksen, missä oli pieni luukku. Ja se sanoi, että tässä on sormus, tämä pelastaa sut ihan mistä tahansa. Tämä pelastaa sut, on ihan mikä tahansa tilanne, tämä pelastaa sut. Mutta se pelastaa sut vaan kerran. Sä avaat sen vaan kerran ja se on sit siinä. No, kuningas laittoi sen sormeen sen sormuksen, että tämä on aika makea juttu. Hitto, mulla on nyt niinku lisälife tässä näin, että mun kerta voi pelastua mistä vaan. No sit yhtäkkiä ne lähti sit vähän päästä, lähti metsästään ja metsästäis sapelihammastiikeri tai joku vastaava, niin sai sen elefantin selästä maahan ja oli just syömässä sitä, se oli just avaamassa sitä laatikkoa ja sit tuli se mies ja ampui tiikeriä tai mitä nyt tekikään. Ei tarvinnut avaa laatikkoa. No sitten se joutui sotaan, tai tuli sota ja vihollinen sai sen kiinni ja se meinasi sen avata sen laatikon taas, kun se oli tyrmässä siellä sitten vankilassa. Mutta sitten tultiin pelasta. Pääsi ulos, oli taas siellä avaamasta laatikkoa, mutta ei. Sitten tuli kipeäksi. Tuli yhtäkkiä tosi kipeäksi, mikä ei auttanut. Ja sitten mietti taas siellä, että hitto, pitäisikö avata, että tästä pääsisi taas. Sitten se nukahti. Seuraavan päivän se olikin terve. Sitten sen poika oli kuolemassa. Ja se oli tosi pahasti kipeä. Se mielestä, jos mä nyt avaisin tämän, mä antaisin tämän sormuksen sille, niin toimiskohan se. Sitten se mietti. Sen poika menehtyi, se mietti vähän aikaa, mutta sen poika menehtyi, niin se ei sitten antanutkaan sitä sormusta. Se ei syyttää itseensä, että olisi pitänyt antaa. No, mutta sitten se jatkoi se sormus sormessa. Ja seuraavaksi tapahtui vallankumous. Ja sitä oltiin viemässä jo giljotiinille siinä sitten. Ja se oli taas avaamasta sormusta, että nyt mun on pakko, nyt mun pitää tästä päästä. Ja sitten tulikin joku, joka antoi semmoisen todisti sitä sen puolesta ja se armahdettiin. Hänestä tuli taas sitten normaali kansalainen, menetti valtakuntansa ja hän oli yksin vuoren rinteellä jo vanhana mietti, että aika monesta jutusta selvinnyt, on ikinä avannut tätä näin. Ja sillä oli sen toinen poika siinä vieressä ja sitten sen toinen poika sanoi silleen, että no, avaa se nyt, että avataan se yhdessä se laatikko. Sitten se oli tälleen, että niin viimeksi mä en avannut. Mä yhden pojan jo menetin tälle. Sitten se mietti pitkään, oli vuoden rinteellä, niin sitten se ajatteli, että no, poika pyytää, että annetaan. Että hän on jo vanha, että tuskin tästä 100 vuotta lisää eletään. Tai mistä sitä tietää, avata. Sitten se avasi sen laatikon ja sen sormuksen kannen. Siellä oli sisällä semmoinen pieni laatikko, mikä oli vielä pienempi ja oli vaikea saada auki. Kunnes ne sai sen pojan kanssa sen auki, niin sen sisällä oli vielä semmoinen pieni, vähän niin kuin helmen näköinen juttu. Sitten miettii, että mikä tää nyt on? Miten tää niin pieni helmi siellä sisällä. Sitten ne avasi sen. Ne rikko sen ja sieltä sisältä löytyi pieni käärö, minkä ne avas ja luki yhdessä siinä. Ja siinä käärössä luki, että ja sekin menee ohi.
Sen poika ei ymmärtänyt sitä. Se kääri sen takas, laittoi sen helmen takas toisiinsa, laittoi sen sinne laatikkoon, laittoi sen sinne sormukseen sisälle ja lukitsi sen uudestaan. Sanoi sen pojalle tälleen näin, että tää tulee pelastaa sut kaikesta. Avaa se vaan kerran. Älä käytä sitä koskaan, koska sen jälkeen se ei enää toimi. Seuraavan yönä se nukkui pois. Ja poika jäi onnellisena elämäänsä sormus kädessä. Eli mikä tahansa tilanne, missä sä ootkin, niin hei, sekin menee ohi. Hyvää yötä. Tuli hyvä.